Kiitoksia. Ensimmäinen, näettekö te mua täältä? Hyvä. Eli tosiaan olen Hamdi Mualim ja aloittanut tässä hankkeessa sijaisena tämän vuoden alussa ja jatkan sitten seuraavat 2 vuotta tässä. Ja mietin kovasti, että 10 minuuttia, miten mä saan teille sanottua nämä kaikki. Niin mietin, että mä menen pikavauhtia. Toivon mukaan pysytte mun vauhdissa. Eli tässä työssä on huomannut sen, että tämä uusi elämäntapa, että miten somalialainen ja sitten suomalainen elämäntapa eroaa toisistaan, että se yhteisöllinen sekä yksilökeskeinen tapa nähdä asioita on aika ristiriidassa. Et moni mun asiakas miettii, että haluaisin olla tätä, mutta mitä mieltä on se koko suku siellä jossain. Ja sitten täällä yrität, että hei, sun tuleva elämä on sun omaa, niin ei se ole ehkä maailman helpoin asia sisäistää. Toisena on se, että heillä on oikeasti tukiverkostoja, ei täällä ole. Ja jopa ne, joilla on perheenjäseniä täällä, niin se yksilökeskeinen elämäntapa on napannut meidät, että jokaisella on oikeasti paikka, missä hänen pitäisi olla, jolloin sä et ehdi tavata niitä, jotka sua oikeasti tarvii vierelleen. Ja heille se on sitten yllättävää, että hei, mistä mä saan tukea. Ja monesti sitten näissä meidän ryhmissä käydään sitä, että yhteiskunnalla on erilaisia palveluja, jotka tavallaan paikkaa jollain tasolla näitä. Ja sitten kun he keskenään tapaa toisiaan, niin he myös luo yhdessä oman tukiverkoston, ja joka ei enää perustu siihen, että ollaankin sukulaisia, vaan ollaan kohtalon tovereita, joilla on samankaltaiset haasteet ja elämäntilanne. Yksinäisyys on yksi tällainen asia, mitä me ei tässä huomattu, on se, että moni ei osaa ilmaista sitä, että hei, mä oon yksinäinen. Ne oireet saattaa näkyä hänelle sekä niille, jotka niin kuin hänen kanssaan työskentelee, mutta hän ei osaa yksin yksilöidä sitä, että miksi mä tunnen näin. Ja ohjaajana on sitten hyvä tavallaan osata sanoa, että hei, sä ehkä kaipaat jotain tällaista, että ei välttämättä, että hei, oot yksin, vaan että haluaisitko tätä tai tätä? Ja monesti se yleensä auttaa. Ja se, että ohjaajat myös toistavat, että miten tärkeää on, että nämä vanhemmat pitävät hyvää huolta itsestään, jotta heillä on oikeasti voimavaroja perheensä hoitamiseen. Tämä on tällainen, että monesti mun asiakkailla on perhekoko 5+ lapsia. Ja tosiaan niin kuin mun näkökulma tänään keskittyy niihin, joilla on jo haasteita. Eli en halua yleistää, että kaikki somalialaiset tai maahanmuuttajat niin käyvät samaa taistelua omassa elämässään. Että tämä on just nämä, joilla on 5+ lasta. Kotoutuminen on vielä kesken. Ja sitten yksi mun haaste tässä työssä on ollut, että heillä on oikeasti perinteinen elämä ja hyvin tällainen roolijako, että vaimo, äiti hoitaa lapset ja isä on isä ja toteuttaa itseään. Tavoitteena ei missään tapauksessa ole sanoa, että miehet on kamalia, vaan se on se, mihin he on tottunut. Ja se, mihin ihminen oikeasti on tottunut, niin on hänen normaali. Ja sitten ollaan täällä Suomessa, jossa tavallaan se, että ei ole tukiverkostoa, on uusi elämäntapa, uusi maa, niin sitten pariskunta oikeasti tarvii toisiaan. Tästä oli hyvä esimerkki. Metromatka, nuori äiti, vauva, rattaat, taapero ja mies siinä vierellä. Äiti yrittää saada ne rattaat sinne metroon sisään, taaperoa mukaan. Isä kävelee rauhallisesti sisään ja hän istuu. Sitten mä katson, että onkohan tämä perhe vai ei, mutta oli. Ja siis heille se oli ihan ok. Mä olin jo itse riehumassa, että lapsi sisään, mutta ei. He oli onnellisia. Mutta se on se, että kun he ei tiedosta, niin että nämä on sellaisia, mistä minä ohjaajana sitten puhun, että miten tärkeää on, että perinteinen roolijako vähän muokkautuu erilaiseksi. Täällä te olette se
tehoyksikkö, jonka ympärillä perhe rakentuu ja mahdolliset sukulaiset sit siinä päälle. Keskeytynyt kotoutuminen tässä mun puheenvuorossa tarkoittaa sitä, että jos niitä lapsia on siunautunut muutama, niin se kotoutuminen on pitkittynyt. Nämä yleensä mun asiakkaat on naisia, kotiäitejä, niin he ei ole päässyt kotoutumisen piiriin. He ei pääse niihin koulutuksiin. Ja sitten on vielä tämä aika, että kotoutuminen on sidottu 3 vuoteen, 5 vuoteen. Et siinä pitäisi oikeasti ehtiä. Mutta jos sä kuvittelet, että tämä äiti on kotona 3 vuotta, onneksi olkoon syntyy seuraava. On jo mennyt 6 vuotta. Hän on siis mahtava äiti. Ja sitten me yhteiskunta vaaditaan, että hei, oot piippa kieltä ja tule tänne. Ja et monesti mä huomaan sen, että he oikeasti haluaa oppia kieltä. Heillä ei vaan ole oikeasti resursseja. Yhteiskunta vaatii toista. Perhe-elämä vaatii toista. Ja sitten vielä pitäisi heidän miettiä, että mitä he haluaa. Että se on aika vaikea yhtälö. Että sitten näissä meidän ryhmissä on lastenhoito mukana ja sitten suunnitellaan sitä perhetilannetta. Että sitten kun se pikkuinen taapero lähtee hoitoon ja äiti lähtee sitten koulumaailmalle ja ei palaa muutamaan vuoteen kotiäidiksi. Ja se on oikeasti ollut ihan tosi hyvä, että he on olleet mukana. Mutta tosiaan äidit on väsymyksen ja uupumuksen rajamailla. Et monesti mä huomaan sen, että ensinnäkin mun ryhmiin tullaan myöhässä, ja se on ihan normi. Ja sitten kun he tulee ryhmään, niin mä huomaan, että he on oikeasti herännyt tosi aikaisin, että he pääsee mun ryhmään. Ja sitten he on tehneet jo lounaan valmiiksi, ja moni äiti on siis tehokkaita. Kun mä itse kuuntelen, niin mä alan olla itse väsynyt, mutta sitten siinä tavallaan siis se syvä niinku kunnioitus heitä kohtaan. Mä en tiedä, olisiko musta siihen, mutta sitten kun mä kerron heille, että hei, te olette tosi mahtavia, että mä heräsin ja join kahvia ja oli pakko juosta, niin he katsoo mua, että onko sun lounas tehty. En mä kehtaa sanoa, että ehkä on, ehkä ei. Mutta tämä on sellainen, mitä kannattaa huomioida sitten, kun suunnittelee ryhmiä. Ja kyllä mä ohjaan myös huomaa itsessäni, että äidit on myöhässä 30 minuuttia. Mä oon sille, missä ne on, mutta en mä voi kertoa heille. Mä oon, että nyt te olette täällä, äkkiä asiantuntijalle tulkaamaan. Se ikävä juttu on se, että he oikeasti tiedosta, että he on väsyneitä ja he on uupuneita. Ja sitten sä yrität siinä kertoa heille, että tätä olotilaa sitten kutsutaan täksi ja siihen olisi tällaista apua. Ja monesti niin kuin, ehkä se surullisin asia on se, että he tavallaan usko, että se kun he on väsyneitä, on merkki siitä, että heistä ei ole siihen. Että jos kaikki muut pystyy, miksen mä pysty? Ja se on se, että ei kukaan siihen pysty, kukaan ei vaan ole jakanut sitä tietoa kaikille. Onko kukaan teistä katsonut sellaista elokuvaa kuin Mona Lisa Smile? Eli kun mä ekan kerran katsoin tämän elokuvan, niin mä huomasin, aha, mä ymmärrän tämän koko tilanteen. Miksi mun asiakkaat on väsyneitä? Miksi se mun ensisijainen saarna ei mene läpi. Eli tämä elokuva kertoo ajasta 1950. Sota on loppunut, miehet on palannut rintamalta. Mutta siinä aikana, kun miehet taisteli, naiset opiskeli. Sitten tuli se aika, että hei, mä oon nyt täällä. Palaapa kotiin rouva, siis siivoamaan. Monille se ei käynyt. Ja mun asiakkaita tämä kuvaa loistavasti. Jos he haluaa opiskella ja tavallaan päästä siihen, mitä yhteiskunta vaatii, se on sitä, että he on siivonnut kämpän, hoitanut lapset kuntoon, lounaan, päivällisen, silittänyt miehen vaatteet ja kaiken. Ja sitten he lähtee miettimään, että meidän niinku ohjaajien ja tulevien ammattilaisten sekä nykyisten ammattilaisten pitää nähdä se, mistä he tulee
jotta me voidaan räätälöidä heille ne oikeat palvelut, jotka oikeasti sisältää sellaisia, mistä on oikeasti kaikille hyötyä. Eli pitää antaa aikaa ja tietoa sillä tavalla, että se oikeasti menee heille perille. Ja siihen pitää käyttää aikaa, että jos jokin asia tarvii enemmän aikaa, niin siihen pitää varata se aika. Voi olla, että käytte 2 viikkoa samaa asiaa, mutta ei siinä ole mitään järkeä jatkaa eteenpäin, ellei se pohja ole oikeasti pitävä. Kaikki pitää toistaa. Tämä on mun lempparia. Mä kohtaan tätä koko ajan. Mulle sanotaan, että kielikurssille. Kuka tekee tätä ja tätä ja tätä? Mitä sä multa vaadit? Ja sanotaan, että ei. Ja se, että miten mä ohjaajana otan sen vastaan, vaikuttaa siihen, miten he lähtee sitten tästä eteenpäin. Mä sanon, että jonain päivänä te hankitte sen ammatin. Ja silloin he sanoivat, että ei meistä ole hamdi siihen. Mä sanon, että ei. Ei mietitä niitä esteitä, vaan lähdetään siitä, mitä te haluatte. Ja sitten sen jälkeen lähdetään rakentamaan ja poistamaan niitä esteitä. Tästä sitten seurauksena on tämä. Yleensä pitää uskoa heidän kykyihin enemmän kuin mitä he itse uskoo. Mulla on asiakas, joka halusi laitoshuoltajaksi ja 7 lapsen YH-äiti. Sinä aikana mä voin rehellisesti sanoa, mä en ollut ihan varma, onko mä hullu, kun mä sanoin, että susta on tähän. Että hädin tuskin luku- ja kirjoitustaitoinen, suomen kieli ehkä siinä. Mutta mä sanoin, että hei, et sä mitään häviä. Ollaan hulluja ja lähdetään niin kuin tekee. Hänellä on vakituinen työpaikka ja hän on laitoshuoltaja. Mä oon täällä, teen keikkoja edelleenkin välillä. Eli se, että mä uskoin siihen, että hän pystyy. Ja viestitin hänelle. Tietenkin mä olin omassa työn ohjauksessa ihan kauhuissani, että mitä mä lupasinkaan. Mutta se oli siinä. Kannattaa käsitellä niitä epäonnistumisia ajoissa. Se, että mistä ne johtu. Se, ettei se ole heidän syytä, että he ei päässyt niille kielikursseille. Se, ettei se vaan ole yhteiskunnan vika, että kielikursseja ei ole tarpeeksi. Vaan se on olosuhde, se on se aika. Välillä menee läpi, välillä ei. Ja sitten uudestaan. Ja se, että heillä on oikeasti joku tukena, niin se on mun mielestä tosi ihana. Sitten kun niitä onnistumisia tulee, minä ohjaajana pidän huolta, että se lähtee siitä heidän aikaansaannoksesta. Mä en mainitse, montako tuntia mulla meni siihen, montako itkua, turhautumista. Vaan mä sanon, että hei, tehtiin, sä teit eniten. Teepä seuraavaksi jollekin toiselle, että säpä jatkat. Elämässä on hyvä, että olisi jotain tuttua, eli somalinkielisiä aktiviteetteja, koska mulla on somalinkielisiä asiakkaita, mutta sekä jotain uutta. Siksi mä tykkään kokeilla sellaista, mennään sienestämään, mennään nuuksioon, mennään sitä ja tätä, mikä on tavallaan niin kuin suomalaista. Mutta sitten syödään siellä retkellä sambusoja, joka on sitten taas hyvin somalialaista ja se tasapaino siinä elämässä. Mutta kiitoksia teille. Kiitoksia sinulle, Hamdi. Tämä oli todella ihana esimerkki siitä. Täällä aiemmin jo puhuttiin siitä Järvenpäänkin kohdalla näistä erityispalveluista ja niiden räätälöinnistä niin kuin tarpeen mukaan. Ja tässä oli nyt hyvä esimerkki siitä ja myöskin sitten näistä kohtaamisista ja tämä rohkaisu ja luottamus, miten tärkeää se on ja miten se voi sitten kantaa hyvinkin pitkälle. Kiitos oikein paljon kaikille tähän astisesta ja nyt siirrytään olla vähän myöhässä aikaa.